moderni kokeellinen luonnontiede on syntynyt ainoastaan yhdessä kulttuurissa, ainoastaan yhden kerran maailman historiassa. Ja nimenomaan juuri silloin, kun tämä Jeesuksen sovitustyö tuli kulttuurin keskukseen, eli Euroopassa, kristillisessä Euroopassa 1500-1700-luvulla. Ja tapahtui tämä valtava tiedollinen läpimurto. Nämä tiedolliset läpimurrothan ei ole siis sitä, että ikään kuin löydetään uusia tosiasioita, vaan että löydetään oikea näkökulma. Ja se oli se, mitä tapahtui uskonpuhdistuksen jälkeisessä Euroopassa 1500-luvulla. Yhtäkkiä valtava räjähdys tiedon maailmassa. Että jopa tämmöinen viime vuosina huomattavin matemaatikko kuin Alfred North Whitehead kiinnittää huomiota siihen, että tiedon määrä ei oikeastaan kasvanut antiikista vuoteen 1500, mutta sitten se tapahtui valtava tiedollinen räjähdys. Ja mä uskon, että se johtuu ihan yksinkertaisesti, ja monet tieteenhistorioitsijat dokumentoivat, että se tapahtui sen tähden, että oli syntynyt kulttuuri, joka keskittyi siihen, mitä Jeesus on tehnyt. Ja nyt tässä jakeessa, mistä mä lähden liikkeelle, tämä on toisesta Pietarin kirjeestä, niin siinä Pietari kirjoittaa, että emmehän me silloin, kun saatoimme teidän tietoonne Herramme Jeesuksen Kristuksen voiman ja tulemisen. Ja nyt mä olen aina ihmetellyt, miksi tässä sanotaan tällaisessa järjestyksessä, että miksi me saatoimme teidän tietoonne Herramme Jeesuksen Kristuksen voiman ja tulemisen. Kun yleensähän siis aluksi ihmisen pitää tulla maailmaan ja sitten vasta me nähdään se voima. Miksi hän sanoi, että ensiksi voima ja sitten tuleminen? No, yhtenä kesäyönä, kun tätä mietin, niin sitten yhtäkkiä selvisi, mutta ennen kuin Jeesus tuli, niin jo silloin hänellä oli se voima, että hän piti koko maailman, hänen kauttaan luotiin maailmankaikkeus, hän pitää koko maailmankaikkeutta yllä. Eli sen tähden se voima on ensin. Eli kun hän syntyi pieneksi lapseksi, tai kun hän sikisi Marian kohdussa, niin silloin jo hän piti koossa jokaista atomia ja molekyyliä, jokaista solua. Kaikki valtialla voimalla. Mutta sitten se voima, mihin mä nyt tänään keskityn ennen kaikkea, on tämä voima antaa syntejä anteeksi. Koska tämä on hyvin keskeinen tieteellisen kehityksen näkökulmasta. Siis voima antaa syntejä anteeksi on oikeastaan Jumalallekin paljon vaikeampi kuin tämä kaikkivaltias voima pitää koko maailmankaikkeutta koossa. Koska Jumalakaan ei voi antaa syntejä anteeksi ihan vaan siitä hyvästä sydämestään. Koska Jumalan ehdoton oikeudenmukaisuus vaatii sitä, että synnit pitää olla sovittaa. Jolloin tämä voima Jeesuksella antaa syntejä anteeksi, niin se on hänellä vasta sen jälkeen, kun hän on kärsinyt sen ristin kuoleman. Eli siinä mielessä hän on niin kuin enemmän voimaa sen jälkeen, kun hän on tullut maailmaan. Sitä ennen hän ei voinut antaa. Tai siis saattoi antaa tietysti sitä ennenkin syntejä anteeksi suhteessa siihen tulevaan ristin kuolemaan. Mutta että se, miten tämä nyt sitten liittyy tähän uskotieden ajatteluteemaan, tämä voima antaa syntejä anteeksi, niin se liittyy sillä tavalla, että kun mä itse, mulla on se, ehkä se on etuoikeus, että mä voin ammatekseni vaan tutkia ja opettaa. Niin se yksi hämmentävimpiä kokemuksia mulla jatkuvasti on siinä, että kun mä tutkin hirveän älykkäiden ihmisten kirjoituksia, jotka osaa päätellä valtavan nerokkaasti sellaisista asioista, jotka ei suoranaisesti välttämättä kosketa tätä Jeesuksen Kristuksen voimaa, niin näistä samoista ihmisistä voi tulla hyvin tyhmiä silloin, kun ne alkaa puhumaan. Ehkä Jumalasta, Jumalan olemassaolosta. Ja sitten aina se tyhmyys lisääntyy, mitä lähemmäksi me mennään sitä keskusta, siis Jeesuksen merkitystä, Jeesuksen ristin kuolemaa. Eli että siis tässäkin nyt kesän aikana, kun lukenut, niin ei ole voinut muuta kuin hämmästyä, että miten nämä älykkäät ihmiset ihan oikeasti ei tajua kaikkein yksinkertaisimpia asioita. Silloin, kun ollaan tekemisissä Jeesuksen Kristuksen voiman kanssa, siis tämän voiman kanssa antaa syntejä anteeksi. Se mun käsityksen mukaan johtuu siitä siis, että meissä kaikissa on tämä itsepetostaipumus. Että niin kuin tässä nyt Pietari kirjoittaa, että hän sai Jumalalta Isältä kunnian ja kirkkauden, kun hänelle kantautui ylhäisimmän kirkkauden ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Ja tämän äänen me itse kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella. No nyt tässähän tämä osoittaa, että Jeesus on maailmankaikkeuden keskuksessa. Mutta mitä me haluttaisiin? Mä otan nyt kontrastiksi tähän, mitä kirjoittaa tämmöinen filosofi kuin Russell Northwood Hanson. Hän kirjoittaa siis, miten hänen mielestään siis Jumala voisi todistaa olemassaolonsa. Niin hän luo tällaisen kuvan, että hän on ateisti itse vai agnostikko.
Että hän uskoisi Jumalaan, jos Jumala ilmoittaisi itsensä jollakin tämmöisellä hyvin erikoisella tavalla, että tulisi korvia vihlova ukkosen jyrinä, lunta tupruttaisi, lehdet putoaa puista, maanpinta nousee ja kupruilee, rakennukset sortuu, taivas loistaa aavemaista hopeaista valoa. Juuri silloin kaikkien maailman ihmisten katsoessa ylös, taivaat aukenevat, pilvin repetty aukko, ja ne paljastavat uskomattoman valtavan ja säteilevän Zeuksen kaltaisen hahmon, joka nousee yläpuolellamme kuin 100 Everestin vuorta. Hän rypistää synkkänä kulmiaan samalla, kun salaman välähdys valaisee hänen Michelangelomaisia kasvojaan. Sitten hän osoittaa sormellaan alaspäin minua ja selittää niin, että jokainen aikuinen ja lapsi voi kuulla. Olen saanut tarpeekseni sinun viisastelevisista, loogisista kommenteistasi ja teologisista määritelmistäsi. Vakuutan sinulle, Enner Hansson, että minä todellakin olen olemassa. Ja toivon, että et syrjäytä tätä leikkimielisenä, ylenkatseellisena, Disney-tyyppisenä keksintönä. Käsitteellinen ydin tässä on se, että jos tuollainen merkittävä tapahtuma tapahtuisi, minä ainakin varmasti vakuuttuisin, että Jumala on todella olemassa. Se tosiasia olisi ratkaistu kerta kaikkiaan. Tämä kohtaaminen todistaisi minulle ja kaikille muille, että Jumala on olemassa aivan yhtä suoranalaisella tavalla kuin minkä tahansa kiistattoman tosiasiaväitteen kohdalla. Niin se, mikä tässä on siis mielenkiintoista tässä hyvin älykään ihmisen selostuksessa, on se, siis tämän logiikan pinnallisuus joka tapauksessa, koska nyt huomaatte, että tässä hän katsoo, että tämmöinen niin kuin spektaakkeli jostakin niin kuin Zeuksen kaltaisesta hahmosta, joka ilmestyisi, niin se olisi hänelle sitten riittävä todiste Jumalan olemassaolosta. Mutta se, että hän elää tällaisessa valtavan hienosäädetyssä maailmankaikkeudessa, jossa kaikki on matemaattisen tarkasti suunniteltu, se ei ole hänelle todiste Jumalan olemassaolosta. Eli se on se yksi hämmentävä tosiasia. Ja se toinen hämmentävä tosiasia on se, että tässä, no tietysti ehkä se on osittain leikkimielestä, mutta kuitenkin hän asettaa itsensä tässä maailmankaikkeuden keskukseen. Jumalan pitäisi häntä osoittaa ja hänelle ilmoittaa itsensä hänen omilla ehdoillaan. Ja sitten se, mikä tässä on myöskin olennaista, että tässä niin kuin kokonaan puuttuu Jumalasta se pyhyyden ulottuvuus. Siis hän ajattelee, että Jumala on vain tällainen spektaakkeli, Zeuksen kaltainen hahmo, joka synnyttää tämmöisen eriskummallisen yliluonnollisen ilmiön. Mutta tästä puuttuu kokonaan se ulottuvuus, että se Jumala asettaisi hänet tuomiolle. Että hän itse on nyt se, joka tässä ikään kuin arvioi ja päättää, ohjaa ja sanoo, millä ehdoilla hän uskoo Jumalaan. Ja mä uskon, että meissä on kaikissa tämän tyyppistä suuruuden hulluutta. Että se, mikä siis tässä sivutetaan, on tämä puoli Jeesuksessa, niin kuin tässä sanotaan, jatkuu tämä. Tuossa Pietarin kirjan kohdassa puhutaan tästä kohdasta, jolloin Jeesus oli siellä pyhällä vuorella ja hänen rukoillessa hänen kasvonsa muuttuivat ja hänen vaatteensa sädehtivät kirkkaan valkoisina. Eli siis tämä Jeesuksen täydellinen pyhyys ja puhtaus. Ja tämä ulottuvuus on ikään kuin se varsinaisesti mun käsityksen mukaan, joka estää ihmisiä ottamasta vastaan tätä ilmoitusta. Ja Pietari jatkaa, että siksi me voimme entistä lujemmin luottaa profeetalliseen sanaan. Ja hyvin teette teki, jos kiinnitätte katseenne siihen kuin pimeässä loistavaan lamppuun, kunnes päivä sarastaa ja kointähti syttyy teidän sydämessä. Eli se, että jos on tiedollinen kiintopiste ja keskipiste, niin sehän tulee todistetuksi osittain tietysti sen kautta, siis se hänen voimansa kautta, jonka avulla hän vaikuttaa meidän elämässä, mutta myöskin sitten sitä kautta, että hänen tulemisensa oli ennustettu, ne ennustukset toteutui hänen elämässään ja sitten tietysti myöskin hänen ylösnousemisensa kautta. Ja sen tähden mä ajattelisin, että noin tiedollisesti, mikä tahansa tiedollinen kysymys meillä on, niin meidän kannattaa lähteä tästä profeetallisesta sanasta, siis Jumalan sanasta. Että siinä jostakin syystä vaan melkein kaikkiin älyllisiin ongelmiin, siis ideahan on se, että Jumalan sanahan ei anna ikään kuin tämmöisiä sellaisia vastauksia, jotka tekisi meille tarpeettomaksi tehdä itse älyllistä työtä. Eli Jumalan sana on sellainen, että se antaa meille oikean suunnan, mutta meidän pitää itse tehdä ne keksinnöt. Meidän itse pitää tehdä se älyllinen työ, meidän pitää itse aktivoitua. Ja nyt jos mä palaan sitten tarkemmin tähän osaan tästä alusta, että emmehän me olleet lähteneet seuraamaan mitään ovelasti sepitettyjä taruja, vaan olimme omin silmin saaneet nähdä hänen jumalallisen suuruutensa. Niin tämä sana ovelasti sepitetty taru, se on alkukielestä, siis se on tämmöinen, taru on myytti. Ja tämä ovelasti sepitetty, niin se tulee tämmöistä sanasta sofistikoitu, siis tällä tavalla älykkäästi rakennettu mielikuvituskertomus, jolla on näennäisesti älyllistä painovoimaa, mutta jotka itse asiassa on tekaistuja tarinoita ilman mitään pohjaa historian tapahtumissa.
Ja nyt mä itse väittäisin, että ja nyt aika lailla, musta on ollut mielenkiintoista, kun mä oon lukenut tänä kesänä tämmöisiä populaaria esimerkiksi evoluutiokirjoja, niin niissäkin yhä enemmän korostetaan sitä, että aika paljon niin kuin evoluutionistien sisäisessäkin kritiikissä alettu kritisoida sitä, että siellä kerrotaan aika estottomasti tämmöisiä mielikuvituskertomuksia, että miten asiat on mahdollisesti voinut tapahtua. Ja sitten kun näitä tämän tyyppisiä mielikuvituskertomuksia voidaan kertoa useita, ja kuitenkin tällaisia, tämän tyyppisiä mielikuvituskertomuksia, että miten jotkut eliöt on voinut kehittyä toisistaan, niin kun ne esitetään ikään kuin tieteen piirissä, niin pidetään jollakin tavalla, että niillä olisi jotain todistusarvoa. Mutta nyt mä itse siis tänään keskityn enemmän tähän kritiikkiin, mitä on tullut tässä raamattukritiikin puolella. Eli tässähän korostetaan sitä, että me olemme omin silmin saaneet nähdä hänen jumalallisen suuruutensa ja vastakohtana nämä ovelasti selvitetyt tarut. Eli siis, että evankeliumit perustuu silminnäkijöiden todistukseen. Ja se idea on se, että nämä silminnäkijät ensinnäkin, niin suurin osa niistä sinetöi sen oman todistuksensa omalla verellä. Eli suurin osa heistä joutuu kuolemaan sen todistuksensa tähden. Ja niin kuin Pietari kirjoittaa, että sillä minä tiedän, että tämän majani poispaneminen tapahtuu äkisti, niin kuin myös meidän Herramme Jeesus Kristus minulle ilmoitti. Eli hän eli koko ajan tässä kuoleman tietoisuudessa. Ja kuolema jotenkin herättää ihmisissä tietynlaisen totuuden tajun. Koska silloin, vaikka me ollaan kuolevaisia, niin me ei usein tiedosteta sitä. Ja silloin esimerkiksi, kun me tieteen maailmassa esitetään näkemyksiä, niin me aika paljon ajatellaan sitä, että minkälaisen vastaanoton se näkemys saa tiedeyhteisössä. Ja saanko mä julkaistu sen mun tutkimuksen esimerkiksi. Ja silloin alkaa vaikuttaa niin kuin toisenlaiset tekijät. Eli siis Pietarin todistus, kun hän todisti sen tietoisuuden vallassa, että hän tulee kohta kuolemaan, niin siinä ei enää sitten, kun sä oot kuolemassa, sulla ei enää oikein mitään saavutettavaa tässä elämässä, niin silloin sun on helpompi lähestyä totuutta. Mutta sitten hän ottaa esimerkiksi toisenlaiset ihmiset, eli ne, jotka pyrkivät saamaan hyötyä, niin ne mukauttaa puheensa vallitseviin käsityksiin. Eli Pietari kirjoittaa, että ahneudessaan he pyrkivät käyttämään teitä hyväkseen esittämällä tekaistuja tarinoita. Eli siis tämä ahneus, me ollaan kaikki ahneita ihmisiä. Siis ahneita niin kuin monella eri tavalla. Me halutaan, että meitä kunnioitetaan, meidät hyväksytään, ihmiset arvostaa meitä. Sitten me ollaan ahneita myös niin kuin taloudellisesti ja ahneita saamaan nautintoja ja saamaan kaikkea hyvää itsellemme. Ja kaikki nämä ihminen joutuu riskeeraamaan, jos hän lähtee tieteen maailmassa Jeesuksesta. Koska Jeesus on ihmisille kuitenkin sellainen loukkauskivi. Ja tieteen maailmassa meillä on osittain sen tyyppistä sulkeutunutta, niin kuin mä kutsusin, niin kuin neuroottista ateismia. Siis sellaista neuroottista ateismia, joka ei kestä sen ateismin haastamista. Ja niin kuin hän jatkaa siis, että samoin on teidänkin joukkoon ilmestyvä vääriä opettajia. He salakuljettavat teidän keskuutenne tuhoisia harhaoppeja, jopa kieltävät Herransa, joka on ostanut heidät omikseen. Ahneudessaan, niin he pyrkivät käyttämään teitä hyväkseen. Me nähdään tämmöinen ilmiö siis tieteen maailmassa, että semmoinen prosessi, että ihminen, joka on uskonut Jeesukseen, niin saattaa siis siellä, koska sä menet siihen tieteen maailman sisälle, niin sä tajuat, että sun ei ole helppo siellä menestyä, jos sä lähdet tietoisesti siitä totuudesta, mikä on Jeesuksessa. Koska siitä on muodostunut osittain tämmöinen ikään kuin Jeesuksen ilmoituksen torjuva linnake. Siis Jeesuksen ilmoitus torjutaan jo lähtökohtatasolla. Totuus ei välttämättä voita siis tässä julkisessa keskustelussa. Koska niin kuin me nähdään niin kuin totalitaarisissa yhteiskunnissakin ja nähdään erilaisissa kokeissakin nähdään se, että ihmiset uhraa totuuden niin kuin oman etunsa takia. Ja nyt sen tähden niin kuin on syntynyt siis sellainen tutkimuskulttuuri, jossa nimenomaan Jeesus on loukkauskivi. Niin kuin mä tässä totean, että on syntynyt sellainen tutkimuskulttuuri, jossa tutkijat voi kokonaan ilman historiallisten dokumenttien tukea kehittää omia mielikuvituskertomuksia Raamatun historian tilalle. Eli esimerkiksi tämmöinen kuin Martin Hengel, niin hän puhuu niistä ihmisistä, jotka suhtautuu hyvin kyseenalaistavasti Raamatun kirjoituksiin. Ja hän sanoo, että okei, tämmöinen skeptisyys, siis se yleensä esitetään meille, että tämmöinen skeptisyys on kriittistä, että kun sä epäilet Raamattua, niin se osoittaa, että sä oot itsenäinen, sä oot kriittinen. Mutta Hengel sanoo, että tässä on semmoinen mielenkiintoinen ilmiö, että ei tämä välttämättä olekaan mitään kriittisyyttä, vaan usein siinä on semmoinen kummallinen ilmiö, että tähän liittyy semmoinen pako mielikuvitusmaailmaan. Ajatelkaa nyt siis tieteessä.
Ja sitten se semmoista pakoa, joka ilmentää luopumista niin kuin vakavasti otettavasta historiallisesta tutkimuksesta. Miten se on mahdollista, että yhtäkkiä kriittisyyden, skeptisyyden nimissä alkaakin ilmetä pakoa mielikuvitusmaailmaan? Ja mä ajattelen, että tässä on juuri se, että alkaa vaikuttaa se tekijä ihmisessä. Meissä kaikessa vaikuttaa voimaan, että me halutaan työntää pois. Siis ei välttämättä kaikki Jumalakäsitykset, mutta se Jumala, joka on täysin pyhä ja jonka edessä meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin Jeesuksen sovitustyö. Ja Hengel jatkaa siis, että tämä meidän ajallemme ominainen tämmöinen, niin kuin hän sanoi, tuhoava epäilevyys, niin se ei useinkaan päädy edistämään todellista historiallista ymmärrystä. Me haluttaisiin ajatella, että okei, tämmöinen kriittinen, skeptinen ihminen, niin se haluaa ikään kuin tietää. Että tämmöiset ihmiset, niin ne on nimenomaan sellaisia ihmisiä, jotka tiedon nimissä luopuu uskosta, mutta niin kuin Hengel toteaa, tutkijat usein keksivät omia tosiasioita, joilla ei ole mitään perustaa lähteessä. Siis tämä on aika hurja väite, mutta kun luette vähäsen niin kuin näitä moderneja esimerkiksi eksegeettisiä tutkimuksia, niin te huomaatte, että tämä on aika standardi tapa, miten siellä toimitaan. Ja oikeastaan tämä on myöskin ehkä standardi tapa, miten toimitaan aika lailla myöskin evoluutiotutkimuksessa. Että silloin kun aletaan puhua makroevoluutiosta, jota ei voida tutkia siis kokeellisesti. Se on ihan eri asia tietysti tutkia. Mikroevoluutiot voidaan tutkia kokeellisesti, se on eri asia. Mutta aletaan puhua makroevoluutiosta, niin siellä aletaan keksiä tarinoita. Mä nyt käynyt läpi 5 tämmöistä populaarisuomalaista evoluutiokirjaa tässä kesän aikana, niin niissä on aika paljon tämmöisiä niin kuin tarinoita, miten kaikki on voinut tapahtua, ja sitten se esitetään tieteen tuloksena. Ja tämmöinen tutkija kuin N.T. Wright, niin se kiinnittää huomiota siihen, että tällainen hyvin epäilevä asenne Raamatun teksteihin, niin se johtaa usein hyvin kritiikittömään asenteeseen suhteessa mielikuvituskertomuksiin. Et siis, miten tämä on mahdollista? Siis yksi hyvin hämmentävä asia. Miten ihminen on tällainen olento? Tämä kertoo jotakin ihmisestä. Siis me ollaan kaikki tällaisia ihmisiä. Siis, että kun meillä on joku motiivi torjua, joku tietyn tapa, tietynlainen informaatio, niin me ei nähdä sitä, vaikka se olisi ihan meidän edessä. Siis esimerkiksi otetaan nyt ihan tämmöinen niin kuin hyvin maallinen esimerkki, miten se tämmöinen motiivi vaikuttaa, siis tämä ei liity tähän asiaan, mutta otetaan nyt sellainen ilmiö vaikkapa, että sun puoliso on sulle uskoton. Niin mehän tunnetaan sellainen ilmiö, että kaikki muut näkee sen, paitsi se henkilö itse, jonka puoliso on uskoton. Minkä tähden, koska hänellä on niin tuskallista kohdata se tosiasia, niin hän ei pysty näkemään sitä. Ja tässä vaikuttaa ihan samanlainen ilmiö, että jokainen tiedemieskin on vaan ihminen, joka on sen todellisuuden edessä, että hänet asetetaan kerran Jumalan eteen. Ja se tosiasia voi olla hirveän tuskallinen, jossa toisaalta, kun sulla on korkea yhteiskunnallinen asema, niin sä haluat elää nautinnoissa, ilman mitään rajoituksia. Ja siinä alkaa vaikuttaa tällaiset, alkaa haluta uskoa johonkin tietynlaisiin kertomuksiin. Ja sitten myöskin tämmöinen Kyle puhuu tämmöisistä herkkäuskoisista skeptikoista. Ja hän sanoo, että puhuu niistä skeptikoista, jotka eivät pysty uskomaan Raamatun kertomuksia Jeesuksen oikeudenkäynnistä, kuolemasta ja ylösnousemuksesta ja ryhtyvät itse kertomaan ikään kuin mitä todella tapahtui. Ja hän sanoo vielä, että se, joka ottaa nämä mielikuvituskertomukset vakavasti, on herkkäuskoisempi kuin kaikkein naivein raamattu-uskovainen. Eli tapahtuu tämmöinen ilmiö. Siis tässä ei auta niin kuin älykkyys. Älykkyys ei ratkaise tässä oikeastaan yhtään mitään. Koska hirveän älykäs ihminen on älykäs myös siinä, miten hän pettää itseään. Toisin sanoen tämmöinen J. Wojciechowski, Texasin yliopiston filosofian professori, tämä on hänen ajatuksensa. Hän sanoi, että tietynlaiset typeryyden muodot on mahdollisia ainoastaan ihmisille, jotka on korkeasti koulutettuja ja hyvin älykkäitä. Ja hän ottaa esimerkiksi omasta elämästä, miten hän petti itseään, kun hän teki väitöskirjan. Eli hän halusi väitöskirjassaan todistaa, että ei ole mitään objektiivisia arvoja, koska hän halusi vapauden elää niin kuin haluaa. Ja hän todisti sen niin älykkäästi, että hän sai paikan Texasin yliopiston filosofian professorina. Mutta näin jälkeenpäin hän ymmärtää, että okei, että se oli älykkäästi perusteltua typeryyttä, koska se lähtökohta, se ajatus on täysin typerä. Kukaan ei voi elää sen mukaan. Ja tämmöistä niin kuin älykkäästi perusteltua typeryyttä on meidän niin kuin sivistys täynnä. Ja tässä tulee se Jeesuksen merkitys, kun hän, ja nimenomaan Jeesuksen merkitys syntien sovittajana, koska silloin me uskalletaan kohdata tämä meidän typeryys. Siis siihen se perustuu vaan. Meissä on kaikissa sama typeryys. Mutta meidän täytyy vaan pystyä kohtaamaan se. Ja se voidaan kohdata se Jeesuksen veren kautta. Eli siis,
Koska siis tutkijat osaa perustella näitä omia tarujaan älykkäästi. Ja tieteen arvovallalla niin ihmiset saattaa omaksua ne kyselemättömästi. Se on niin kuin hämmentävää, minkälaista vakuuttelua. Täysin niin kuin epäpätevää ja tosiasioiden vastaista vakuuttelua tieteentekijät harrastaa julkisuudessa, kun ne pyrkii saamaan jonkun oman vakaumuksensa hyväksytyksi. Olen tässä niin seuraillut jotenkin lehtien palstoilla keskustelua. Siis sitä, miten yliampuvasti todistellaan joitakin juttuja. Käyttäen argumentteja, jotka on ihan suoranaisesti niin kuin väärää tietoa. Ja tämmöinen kuin Yarbrough toteaa, että itse asiassa tämä ateismi, agnostismi, joka ilmenee esimerkiksi raamattukritiikkinä ja myöskin uskona evoluutioon, niin se on yksi uusi uskonto. Me voidaan se uskonnollisuus niin kuin näyttää todeksi, kun me analysoidaan heidän argumentteja, esimerkiksi tämä Richard Dawkinsin vaikka kirja itsekkäästä geenistä. Niin ainahan näissä on oma tietty niin kuin tietopohjansa, kun hän puhuu geeneistä, mutta sitten se, miten hän alkaa puhua geeneistä ja minkälaisen vallan ja voiman hän lukee niille, niin siitä alkaa geeneistä tulee tämmöisiä mytologisia hahmoja. Ja tämmöinen australialainen ateistifilosofi kuin David Stove, niin hän sanoi itse asiassa, kun me analysoidaan Dawkinsin kirjaa geenien itsekkyys, niin kuin se on suomeksi, niin me havaitaan, että Dawkins on polyteisti. Hän uskoo moniin jumalisiin, koska geenit saa hänellä jumalallisia ominaisuuksia. Eli meidän ei kannata niin kuin antaa itseämme hämätä sillä, että tieteentekijät esiintyy jonakin uskonnottomina skeptikkoina. Käytännössä ne uskoo johonkin taruun, johonkin tämmöiseen mytologiseen voimaan, jos ei ne usko siihen, että tämä maailmankaikkeus on kaikkivalta ja äärettömän Jumalan luomusta. Koska mikään muu ei selitä tätä maailmankaikkeutta. Nyt mä usein näissä julkisissa keskusteluissa niin vedonnut tämmöiseen juutalaisen ateistiin kuin Thomas Nagel. Tämä on hyvin erikoinen hahmo, tämä Nagel, siis sillä tavalla, että se on ateisti, siis hyvin vahva ateisti, mutta se on siinä mielessä niin kuin erikoinen ateisti, että se on niin kuin erikoisella tavalla rehellinen näissä kommenteissaan. Niin hän sanoo esimerkiksi näin, että ne, jotka ei usko luomiseen, niin se heidän uskonsa on yhtä uskonnollista kuin ne, jotka uskoo luomiseen. Siis mä oon tässä siis Nagelin kanssa eri mieltä. Mä kohta sanon missä mielessä. Mutta kuitenkin, siis Nagel on sitä mieltä, että jos sä niin oot ateisti ja sä et usko luomiseen, niin se on yhtä uskonnollista uskoa kuin jos sä uskot Jumalaa ja luomiseen. No missä mä oon Nagelin kanssa eri mieltä on siis siinä mielessä, että mun mielestä tämä ateismi on uskonnollista uskoa, mutta tämä usko Jumalaan siis ei ole uskonnollista uskoa. Siinä mielessä, että usko Jumalaan perustuu todistusaineistoon, tosiasioihin, sellaiseen todistukseen, joka on vastaansanomatonta luonnossa, Raamatussa, historian todistuksessa, mutta tämä ateistinen usko perustuu tietynlaisiin mytologisiin konstruktioihin. Nyt Nagel kuuluu tämmöiseen traditioon kuin dialoginen pluralismi, mutta ehkä mä en hirveän pitkälle mene, mitä se tarkoittaa. Joka tapauksessa siinä korostetaan sitä, että nämä uskonnolliset lähtökohdat pitäisi tieteessä tuoda julki. Ja nyt tämmöinen kuin Wolterstorff, joka on kristitty tutkija, niin hän korostaa sitä, että kun hän kristittynä tutkii todellisuutta, niin hän tuo avoimesti esille sen, että hän lähtee liikkeelle siis Kristuksen itseilmoituksesta. Koska hänen mielestään olisi hyvin epäfilosofista, jos hän ei ottaisi kaikkein perustavinta lähtökohtaa huomioon filosofista tutkimusta tehdessään. Eli koska Jumala ja Kristus on ne kaikkein perustavimmat ikään kuin selittävät tekijät kaikelle, mitä on olemassa ja kaikelle, mitä tapahtuu, niin jos ne jätetään tieteen ulkopuolelle, niin tiede joutuu siis aivan mytologisen ajattelun varaan, koska se kuitenkin etsii niitä perimmäisiä selityksiä. Ja sitten mä voisin ottaa joitakin esimerkkejä tästä, millä tavalla ikään kuin Raamatun tutkimuksen historiassa tämä motiivi on vaikuttanut. Siis sillä tavalla, että jotkut tietyt tosiasiat, niin kuin heti kun on syy, niin ne aletaan tulkita semmoisella tavalla, joka auttaisi ihmisiä torjumaan Jumalan. Eli nyt esimerkiksi kun pitkään oli semmoinen tilanne, että ainoastaan Raamatussa puhuttiin heettiläisistä. Ja mistä historiallisista dokumenteista tai kaivauksista, mistä ei ollut mitään tietoa heettiläisistä. Ja Raamatussa puhuttiin ikään kuin heettiläiset olisi yhtä suuri kansa kuin egyptiläiset. Niin tämä tuntuu ihan uskomattomalta, että miten niin, jos ne on yhtä suuri kansa kuin egyptiläiset, miten niistä ei ole mitään tietoa, mutta kuin Raamatussa, no se johtuukin siitä, että Raamattu on tämmöinen tarukirja. No sitten siellä on tämmöinen taru heettiläisistä. Mutta sitten yhtäkkiä tapahtui 1900-luvun alussa, että löydettiin
heettiläisten pääkaupungin paikka ja sieltä 10 000 tuleskovettunutta kiilakirjoitustaulua ja sieltä löydettiin sitten esimerkiksi yhdenvertaisuussopimus heettiläisten kuninkaan Hattusil III ja Egyptin faaraan Ramses II välillä. Ja nyt se, mikä minusta on tässä mielenkiintoista, on se, että huomaatteko, että uskovat, jotka eli ennen tätä löytöä, niin ne eli sellaisessa tilanteessa, että tiede saattoi sanoa, että katsokaa nyt tämä teidän raamattunne on tarukirja. Että siellä puhutaan jostakin tämmöisistä kummallisista heettiläisistä, mistä ei ole mitään tietoa historiassa. Että tämä todistaa, että ei tämä raamattu pidä paikkaansa. Ja nyt miksi Jumala antaa uskovien olla tämmöisessä tilanteessa? Se on hyvin mielenkiintoista. No, otetaan seuraava esimerkki. Näitä esimerkkejä on paljon. 1800-luvulla niin ei ollut mistään vielä löydetty mainintaa tämmöisestä Assyrian kuninkaasta kuin Sargonista. Ja Raamattu kuitenkin kertoo, että Sargon esimerkiksi vallotti Asdodin. Ja nyt taas sama juttu sitten. Sanottiin, että tämä on tarua, mutta löydettiin nuolenpääkirjoituksia, jotka kuului Sargon toiselle. Löydettiin hänen palatsinsa paikka ja siellä sitten kuvattiin tämä sama hyökkäys, mikä oli Raamatussa kuvattu. Mutta taaskin huomaatteko, kristityt joutuu olemaan sellaisessa tilanteessa, että tieteentekijät sanoo, että katsokaa nyt tämä teidän Raamattunne puhuu jostakin Sargonista. Ei siitä ole mitään tieteellistä tietoa, että ei tämä teidän Raamattunne ole totta. Jos otetaan lisää esimerkkejä, Danielin kirjassa puhutaan Belsassarista, että se oli Babylonin viimeinen kuningas. Ja taaskin tämä niin kuin näytti olevan täysin tosiasioiden vastainen. Koska kaiken niin kuin tieteellisen tiedon mukaan niin Nabonide oli tämä Babylonian viimeinen kuningas. Mutta taaskin nyt sitten, kun tuli lisää tietoa, niin paljastui, että Nabonide oli asettanut poikansa Belsassarin hallitsemaan Babyloniaa, kun he itse vietti aikaansa Arabiassa Teeman-nimisessä kaupungissa. Eli taaskin niin kuin Raamattu siellä oli tarkat tiedot, mutta näytti siltä, että tiede oli todistanut, että Raamattu ei pidä paikkaansa. Tai me voidaan ottaa esimerkki niin kuin meidän aikaa lähempää, kun Helsingin Sanomat julkaisi tämmöisen artikkelin, että amerikkalaistutkijan mukaan iso osa Vanhasta testamentista on satua. Ja Thomas Thompson väitti, että Daavid ja Salomon on mielikuvituksen tuotteita, koska taaskaan niistäkään ei ollut löytynyt tietoa Raamatun ulkopuolelta. Mutta sitten ironisesti seuraavana kesänä löytyi Teldanin kaivauksella arameankielinen piirtokirjoitus, jossa mainittiin Daavidin huone. Ja sitten pari vuotta myöhemmin löydettiin uusi piirtokirjoitus, jossa annettiin lisää näiden Daavidin kuninkaiden nimiä. Ja nyt tämä Antti Laato toteaa, että siis tätä on vähän ironisesti, että tämä Teldanin piirtokirjoitus tuhosi Thompsonin selitysmallin ja osoitti, ettei Raamatun kertomusten historiallisuutta voida helposti tehdä tyhjäksi kirjoituspöydän ääressä. Siis tämä on yksi mielenkiintoinen asia, että nämä meidän tutkijat, niin ne puhuu näistä menneistä tapahtumista siis oman kirjoituspöytänsä ääressä kertomuksia kertoen. Siis eihän heillä ollut mitään kosketusta siihen todellisuuteen, mutta ne vaan, koska oli tämmöinen aukko tieteellisessä tiedossa, niin sen varaan ne rakensi tämän kertomuksensa, että Daavidia ja koko tätä Daavidin kuningassuku ei koskaan ollut olemassakaan. Ja Raamatun tutkija voi yllättäen osoittautua ideologiksi, joka omiin luuloihinsa luottaen kuvittelee saaneensa tutkimuspöydänsä äärellä jotakin salaista tietoa tai ilmoitusta siitä, kuinka kaikki oikein kävikään. Se oikeastaan, miksi mä otan näitä esimerkkejä, on sen tähden, että koska me joudutaan toistuvasti, mä oon ihan varma, että me tullaan toistuvasti joutua tähän samaan tilanteeseen. Että me kohdataan tällaisia väitteitä, että jollakin tavalla tiede olisi ikään kuin todistanut, että Kristus ei olekaan tiedollinen kiintopiste. Oikeastaan koko meidän koululaitos ja koko meidän kulttuurihan pommittaa meitä tämmöisillä viesteillä. Siis kun todellisuudessa tieto avautuu Kristuksesta käsin, ja tämä on historiallisesti täysin niin kuin mielekäs väite, ja myöskin filosofisesti nyt se on hyvin mielekäs ja perusteltu väite, koska on aika vaikea perustella järjen ja havaintojen luotettavuutta, jolle lähde Kristuksesta, niin kuitenkin meitä koko ajan pommitetaan tämmöisellä vähän niin kuin uusateistisella viestillä, että tieto ja usko Kristukseen on jotenkin ihan ristiriidassa toistensa kanssa. Usko Kristukseen on vain tämmöinen lohduttava mielikuva. Ja kuitenkin totuus on se, että usko Kristukseen, siis tämä on mun ainakin vahva vakaumus, että usko Kristukseen on se tiedollinen kiintopiste. Ja sitten tämmöinen ateistinen uskonnollisuus, se perustuu näihin mytologisiin taruihin, mitä niiden on pakko kertoa, jotta ne voisi selittää näitä tapahtumia. Ja nyt tämmöinen kuin Craig Evans, niin käyttää jopa näin voimakasta ilmaisua, että on hämmentävää, että tutkijoilta tulee paljon roskaa. Tämä Craig Evans totesi, että lyhyesti sanoen kaikki kuviteltavissa olevat virheet on tehty. Tuossa oli luettelo, minkälaisia virheitä on tehty. Ne on aika pahoja virheitä, siis mitä on tehty tutkimuksessa. Ja hän sanoi, että lyhyesti sanottuna kaikki
kuviteltavissa olevat virheet on tehty. Ja nämä on nyt siis kaikki, nämä virheet on tehty sellaisissa tutkimuksissa, joita tekee arvovaltaisten yliopistojen tutkijat. Mä voisin ottaa vielä tuossa tämmöisen yhden hauskan esimerkin, siis mitä on tulkittu Johannes 21:24. Tämmöinen yksinkertainen jae, että juuri tämä opetuslapsi todistaa tästä, hän on tämän kirjoittanut ja me tiedämme, että hänen todistuksensa on luotettavat. Siis Johannes evankeliumin lopussa, aika helppotajuinen jae siis. Hän on tämän kirjoittanut. Siis tämä lause. Mä luulen, että tämä on sellainen lause, jonka ymmärtää noin siis 3-vuotiaskin ihan hyvin. Jos mä sanon, että hän on tämän kirjoittanut, niin hän ymmärtää tämän. Mutta mitä tekee tieteentekijät tämmöisen lauseen kanssa? Mennään tämmöisen hienon teologisen tietosanakirjaan, Theological Dictionary of the New Testament. No siellä myönnetään, että grafein, tämä sana kirjoittaa, niin se tarkoittaa kirjoittamista. No okei, se voi tarkoittaa myös sitä, että sanelun mukaan joku kirjoittaa. Ja nyt sitten, miten älykäs tutkija päättelee? Hän sanoo näin, että kun on tämä kieltämätön tosiasia siis, että sana kirjoittaa tarkoittaa kirjoittamista. Se on aika kieltämätöntä. Niin mitä sitten seuraa? Niin mitä sitten tarkoittaa tämä, että joka on tämän kirjoittanut tai hän on tämän kirjoittanut? Niin mitä se voisi merkitä? Niin hän sanoi, että se voisi yksinkertaisesti merkitä sitä, että rakastettu opetuslapsi ja hänen muistelmansa ovat tämän evankeliumin taustalla ja ovat sen kirjoittamisen syy. Siis ne onkin vain sen taustalla yhtäkkiä. Ja sitten hän sanoi, että tämä on hyvin mahdollinen näkemys alussa siis. Se on mahdollista, kun siis sanotaan, että hän on tämän kirjoittanut, ja on mahdollista, että se oikeastaan ei tarkoitakaan, että hän on tämän kirjoittanut, vaan että hän on jotenkin siellä taustalla. Ja sitten hän sanoi, että olisi oikeastaan aika vaikea pakottaa tätä ilmaisua merkitsemään muuta kuin väitettä hengellisestä vastuusta. Et nyt yhtäkkiä, että jos mä sanon, että kun se lukee, että hän on tämän kirjoittanut, jos mä sanon, että se tarkoittaa, että hän on tämän kirjoittanut, niin se tarkoittaa, että mä pakotan sen sanan merkitsemään jotakin muuta kuin mitä siinä on sanottu. Ja nyt toinen tutkija Richard Bauckham, niin se kommentoi, että ajatuksen kulku näissä 3 lauseessa on henkeä salpaava. Siis todella henkeä salpaava, koska nyt, niin kuin mä totesin, niin 3-vuotiaskin tietäisi, että jos siinä lukee, että hän on tämän kirjoittanut, se tarkoittaa, että hän on tämän kirjoittanut. Mutta tämä tiedemies yhtäkkiä osaa selittääkin sen ihan niin kuin erilaisella tavalla. Schrenk katsoo voivansa siirtyä siis siitä, niin kuin hän myöntää, että se on kieltämätön tosiasia, että sanan grafein tarkoittaa kirjoittamista. Niin sitten hän voi siirtyä siitä, että olisi vaikea pakottaa ilmaisu merkitsemään muuta kuin, että rakastettu lopetuslapsi oli hengellinen vastuukirjan sisällöstä. Ja sitten, eikä tähän vielä riitä, että se mikä on vielä kummallisempaa on se, että tutkija toisensa jälkeen on kritiikittömästi omaksunut tämän ällistyttävän väärän päättelyn. Et sen jälkeen sitten tutkijat viittaa, että Schrenk on osoittanut, että tämä lause ei tarkoita sitä, että tämä opetuslapsi on sen kirjoittanut. Ja nyt sitten sä voit vaan kritiikittömästi viitata ja katsoa, että se on nyt tieteellisesti todistettu, kun se on tämmöisessä tietosanakirjassa. Tämä lause on niin kuin väännetty merkitsemään aivan päinvastaista. Ei nyt ihan päinvastaista, mutta kuitenkin eri asiaa. Että siellä on taustalla tämmöinen mielikuvituskertomus Johanneksen yhteisöstä. Ja meillä ei ole mitään tietoa mistään tämmöistä Johanneksen yhteisöstä. Se on siis yhden tutkijan tämmöinen kertomus, jonka hän kertoo. Ja niin kuin toteaa tämä Timothy Johnson, niin jälleen kerran tällainen harjoitelma tulisi ymmärtää mielikuvituksen leikiksi ennemmin kuin asialliseksi historian kirjoitukseksi. Ja tämä Raymond ja Brown on siis tosi semmoinen korkeatason tutkija. Eli jos tämän tyyppiseltä tutkijalta me aletaan tutkia, että me löydetään tällaisia taruja. Ja niin kuin tämä Johnson jatkaa, että kuitenkin koko hänen Johanneksen yhteisön historiaa koskevan rakennelmansa perustana ei ole mitään sen vakaampaa perustaa kuin subjektiivisia arvioita ja epäilyttäviä metodologisia olettamuksia. Tarkoituksena on sanoa se, että usko Kristukseen ja tieto niin on hyvin läheisessä suhteessa toistensa kanssa. Tietenkin siis usko Kristukseen ei automaattisesti merkkaa sitä, että voisi ratkaista jonkun tieteellisen ongelman. Mutta siis usko Kristukseen on se kiintopiste, joka niin kuin näyttää ajatteluhistoriassa olleen sellainen, jonka avulla on tehty ratkaisevia tiedollisia läpimurtoja. Ja sitten taas ne, jotka ikään kuin tiedon nimissä on luopunut Kristuksesta, niin ne on ikään kuin siinä mitä lähemmäksi tullaan Kristuksen merkitystä, niin ne on yhä niin kuin suurempia tällaisia virheitä tehneet, jotka on täysin käsittämättömiä ottaen huomioon heidän suuren oppineisuutensa ja älykkyytensä. Eli tässä alkaa vaikuttaa siis jotkut tämmöiset piilotajuiset voimat. Tämmöinen kirjahan on, Mia Salon kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Psyykkinen terveys ja synnintunto, jossa hän käsittelee juuri tätä, miten tämmöiset piilotajuiset tekijät vaikuttaa siis paitsi käytännön elämässä, niin myöskin niin kuin tieteessä.
Ja kaikkein syvin piilotajuinen tekijä meillä kaikilla on se, siis mikä ilmenee meidän kuoleman pelossa, on se, että me pelätään joutua Pyhän Jumalan kasvojen eteen. Ja se vaikuttaa meidän älyllisiin prosesseihin. Ja älykkyys ei pelasta meitä suurelta typeryydeltä, jollei me päästä kosketuksiin Kristuksen veren antaman anteeksiantamuksen kanssa.